tervetuloa. Me olemme tässä Helsingin keskustassa ja niin kuin sanonta kuuluu, niin ihmeellinen on monesti lähellä. Vuonna 1778 Kustaa III aloitti sodan keisarinna Katariina toista vastaan. Sota kesti 12 pitkää vuotta. Syyskuun 9. päivänä 1778 Helsingin edustalla tuolla oli ankkurissa redillä ruotsalainen sotalaiva Kronprins Gustaf Adolf. Pahaa aavistamaton miehistö ei tiennyt, että idästä lähestyi venäläinen sotalaiva. He huomasivat sen aivan liian myöhään ja he eivät kerenneet nostaa ankkuria, vaan venäläinen sotavene kerkesi yllättämään heidät. Gustaf Adolf lähti karkuun ja karkumatkallaan se ajoi Karille. Syntyi julma vesisotataistelu. Sitä seurattiin Suomen linnasta jännityksen sekaisin tuntein. Venäläiset voittivat taistelun. Kaikki 570 Kronprins Gustaf Adolfin miehistön jäsentä joutui sotavangiksi. Tuolla se kaikki tapahtui. Venäläiset irrottivat laivasta takilan ja sytyttivät sen tuleen. Laiva ajelehti jonkun aikaa ja se upposi noin 20 metrin syvyyteen Harmajan lounaispuolelle lähelle Halliluotoa, eli siis Helsinkiin ja Helsingin aluevesille. Vasta vuonna 1995 Suomen puolustusvoimat löysivät hylyn kaikuviistomittauksessa. Museovirasto tutki laivaa useamman vuoden ja vuonna 2000 paikalle perustettiin aivan fantastinen museo, jota nykyään kutsutaan Hylkypuistoksi. Museo on varsinainen helmi Helsingin edustalla, jossa kiteytyy osa Suomen ja Helsingin historiaa. Museo on avoin kaikille. Ainoa edellytys on sinne päästäkseen, että pitää osata sukeltaa. Museossa on köysiohjattu rata, jota pitkin pääset tutustumaan hylyn eri osiin vaivatta ja pitämällä hauskaa. Ja se, mikä on mielenkiintoista, niin tuhannet ja tuhannet ihmiset ajavat siitä päivittäin ohi Ruotsiin ja Tallinnaan menemille lautoilla tietämättä siitä, että heidän jalkojensa alla, laivan alla, on hieno pala suomalaista ja helsinkiläistä historiaa. Ja nyt on sellainen homma, että aurinko paistaa, vesi on mukavan viileetä, joten näkyvyydet on hyvät. Minä lähden nyt tästä tutustumaan tähän kyseiseen muistoon, eli museoon. Tervetuloa mukaan!